Luen Luukkaan evankeliumin luvuista 22 ja 23. Miehet, joiden käsissä Jeesus oli, pilkkasivat ja löivät häntä. He peittivät hänen silmänsä ja sanoivat, profetoin nyt, kuka sinua löi? Monella muullakin tavalla he herjasivat häntä. Kun päivä koitti, kokoontuivat kansan vanhimmat, ylipapit ja lainopettajat neuvoston istuntoon. Jeesus tuotiin heidän eteensä ja he sanoivat hänelle, jos olet Messias, niin sano se meille. Hän vastasi, jos sen teille sanon, te ette usko. Ja jos jotakin kysyn, te ette vastaa. Mutta tästä edes ihmisen poika on istuva kaikki valtiaan oikealla puolella. Silloin he kaikki kysyivät, oletko sinä siis Jumalan poika? Jeesus vastasi heille, itsepä te niin sanotte. Silloin he sanoivat, mitä me enää todisteita tarvitsemme? Mehän olemme kuulleet sen hänen omasta suustaan. He lähtivät sieltä kaikki yhdessä, veivät Jeesuksen Pilatuksen eteen ja rupesivat esittämään syytöksiä häntä vastaan. He sanoivat, me olemme todenneet, että tämä mies johtaa kansaamme harhaan. Hän kieltää maksamasta veroa keisarille ja väittää olevansa Messias, kuningas. Pilatus kysyi Jeesukselta, oletko sinä juutalaisten kuningas? Sinä sen sanoit, Jeesus vastasi. Pilatus sanoi ylipapeille ja väkijoukolle, en voi havaita tämän miehen syyllistyneen mihinkään rikokseen. Mutta he pysyivät itsepintaisesti syytöksissään ja sanoivat, hän villitsee kansaa, kulkee opettamassa joka puolella Juudeaa, Galileasta tänne asti. Tämän kuultuaan Pilatus kysyi, oliko mies galilealainen. Saatuaan tietää, että Jeesus oli Herodeksen hallintoalueelta, hän lähetti Jeesuksen Herodeksen luo, sillä tämäkin oli niinä päivinä Jerusalemissa. Herodes ilahtui kovin nähdessään Jeesuksen, sillä hän oli jo pitkään halunnut tavata hänet. Hän oli kuullut Jeesuksesta ja toivoi, että tämä tekisi hänen nähtensä jonkin ihmetteon. Hän kyseli Jeesukselta kaikenlaista, mutta Jeesus ei vastannut hänelle mitään. Ylipapit ja lainopettajat, jotka olivat paikalla, syyttivät Jeesusta kiivaasti. Herodes ja hänen sotilaansa alkoivat nyt kohdella Jeesusta halveksuvasti. Herodes teki Jeesuksesta pilkkaa puettamalla hänet komeaan pukuun. Ja sitten hän lähetti Jeesuksen takaisin Pilatuksen luo. Tuona päivänä Herodeksesta ja Pilatuksesta tuli ystävät. Siihen saakka he olivat olleet vihoissa keskenään. Hiljaisen viikon tiistain evankelmitekstissä tarkastelemme hetkeä, jolloin Jeesus oli suuren neuvoston ja sen jälkeen vielä Pilatuksen ja lopulta myös Herodeksen edessä. Jeesusta pilkattiin, nöyryytettiin, herjattiin ja lyötiin. Tämä kaikki tapahtui syyttömälle ja synnittömälle miehelle. Miehelle, joka oli tehnyt elämässään ainoastaan hyvää. Opettanut ja parantanut sairaita. Miehelle, joka oli käskenyt, kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te heille. Tässä on laki ja profeetat. Jeesuksen toiminta oli rajoja rikkovaa ja radikaalia. Hän toimi tarpeen mukaan myös oman aikansa ja yhteiskunnan perinnäissääntöjä vastaan. Jeesus siis myös ärsytti oman aikansa valtaa pitäviä. Jeesus kannattajineen tuntui niin vaaralliselta, että hänestä päätettiin hankkiutua eroon. Vaikka Pilatus ihmettelikin, en voi havaita tämän miehen syyllistyneen mihinkään rikokseen. Ylipapit ja muu väkijoukko olivat järkkymättömiä. Hän villitsee kansaa, kulkee opettamassa joka puolella Juudeaa. Galileasta tänne asti. Jeesus toki tiesi, mitä hänelle oli käyvä.
Hetkeä aikaisemmin hän oli rukoillut Getsemanessa. Isä, jos tahdot, niin ota tämä malja minulta pois, mutta älköön toteutuko minun tahtoni, vaan sinun. Jeesus toteutti siis omaa isältä saatua tehtävää. Tehtävä ei ollut helppo, vaan kauhistava ja pelottava. Luukkaan evankeliumi kertoo, miten Jeesus sai rukoillessaan avukseen enkelin. Silti Jeesuksen rukoillessa hänen tuskansa kasvoi niin, että hänen hikensä vuoti maahan veripisaroiden tavoin. Kun pohdin omia arvojani, oikeudenmukaisuus nousee yhdeksi itselleni tärkeimmistä arvoista. Oikeudenmukaisuus pitää sisällään muun muassa sen, onko jokin asia reilu vai ei. Ihmisiä tulee kohdella tasavertaisesti ja tasa-arvoisesti. Oikeudenmukaisuutta on esimerkiksi se, että samoilla ponnisteluilla on mahdollisuus tavoitella samankaltaisia päämääriä. Epäoikeudenmukaiselta puolestaan tuntuu aina silloin, jos joku joutuu esimerkiksi kiusaamisen kohteeksi tai jää osatta jostain asiasta. Arjen asiatkaan eivät valitettavasti aina välttämättä jakaudu tai järjesty täysin oikeudenmukaisesti. Jos tarkastelun ulottaa koko maailmaa koskeviin asioihin, törmäämme jälleen oikeudenmukaisuuden ja epäoikeudenmukaisuuden punnuksiin. Jokaisen meistä pitäisi kysyä itseltään, mistä minä olen valmis luopumaan. Jotta maailman köyhimpien alueiden ihmisten elintasoa voidaan nostaa, emme voi enää maailman rikkaimmilla alueilla kuluttaa yhtä paljon esimerkiksi luonnonvaroja. Jostain on luovuttava. Myös monet muut maailman tapahtumat herättävät pohtimaan oikeudenmukaisuuden ja epäoikeudenmukaisuuden tasapainoa maailmassa. Epäoikeudenmukaiselta tuntuvat muun muassa uutiset siitä, etteivät kaikki lapset pääse kouluun tai että kaikilla ei ole turvallista asuisijaa. Helmikuun 24. päivän aamuna heräsimme uutiskuviin Ukrainan sodasta. Syttyneen sodan vuoksi viattomat ihmiset joutuvat kärsimään, pelkäämään, pakenemaan, piiloutumaan, jättämään kotiinsa ja kotiseutunsa tai antamaan jopa kalleimpansa, oman henkensä. Tuntuu sanoin kuvailemattoman epäoikeudenmukaiselta, että ihmiset joutuvat kestämään tällaista. Sota tuntuu aina järjettömältä ja epätodelliselta. Epäoikeudenmukaista oli myös Jeesuksen saama kohtelu. Syytön mies oli tutkinnan kohteena ja yksinäisellä matkallaan kohti Golgataa. Kaiken piti tapahtua Jeesukselle, jotta hänen tehtävänsä olisi täyttynyt. Näytös oli katsottava loppuun. Ajattelen, että omalta osaltaan Jeesuksen saama kohtelu tuo näkyväksi myös sen, mitä voi tapahtua, kun valta joutuu väärin käsiin. Se tuo esille myös maailmassa olevan epäoikeudenmukaisuuden. Jeesuksen kohtalo ei tehnyt maailmasta oikeudenmukaista. Kaikki asiat eivät tänä päivänäkään mene oikeuden ja oikeudenmukaisuusperiaatteiden mukaisesti. Myöskään kristityn elämä ei ole aina reilua. Näemme ja koemme epäoikeudenmukaisuutta, mutta onneksi myös oikeudenmukaisuutta. Kristityn tehtävänä on heijastaa ympärilleen Jeesuksen valoa. Tämän valon heijastaminen pitää sisällään myös sen, että maailman epäkohtia ja epäoikeudenmukaisuuksia on tuotava näkyviksi ja tehtävä näin pala palalta tästä maailmasta oikeudenmukaisempi paikka. Tehtävä ei ole helppo. Tehtävässä törmää myös siihen, etteivät kaikki välttämättä halua toimia oikeudenmukaisen maailman puolesta. Silti epäoikeudenmukaisuudesta ei voi vaieta. On perään kuulutettava ihmisyyttä ja inhimillistä kohtelua. On autettava apua tarvitsevia ja kohdella muita
niin kuin haluaisi itseään kohdeltavan. Avun antajan ja avun saajan roolit voivat tässä maailmassa vaihtua yhdessä yössä. Kun kukaan ei jää yksin, selviämme vaikeastakin ajasta. Pahuus voitetaan hyvyydellä, epäoikeudenmukaisuus oikeudenmukaisuudella ja pimeä valolla. Maailmassa, jossa on epäoikeudenmukaisuutta, jonkun täytyy olla toivon ja valon puolella. Toivottomuuden ja pelon keskelläkin versoo aina toivo, ja oikeudenmukainen maailma on askel askeleelta lähempänä. Toivon, oikeudenmukaisuuden ja hyvyyden hetkinä jo keskellämme oleva Jumalan valtakunta murtautuu pala palalta esiin. Jeesus eli kokonaisen ihmisen elämän ja joutui elämässään kohtaamaan myös vääryyttä, nöyryytystä ja epäoikeudenmukaisuutta. Keskeneräisessä maailmassammekin hän kuitenkin kulkee kanssamme lupauksensa mukaisesti. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti.